Uhkaavat. On aivan selvää, että nettitiedustelu, tiedonhankintavaltuudet, joita suojelupoliisille nyt suunnitellaan, menee merkittävästi pidemmälle kuin mitä meillä on tähän asti totettu. Ne puuttuu yksityiselämään tavalla, joista meillä on jo aiemmin Suomessa kokemuksia. Eli nyt tähän asti, kun on ollut lähtökohta se, että pitää olla yksilöä koskeva konkreettinen yksilöity rikosepäily, nyt mitään tällaista ei enää edellytettäisi. Pelkästään käsitys siitä, että Suomen kansallista turvallisuutta uhkaa jokin asia tai saattaa uhata jokin toiminta, niin se oikeuttaisi nyt hankkimaan näitä tietoja tällä hetkellä salaisilla tiedonhankintakeinoilla. Tämä on merkittävä rajoitus nykyiseen yksityiselämän suojaan siihen tasoon, mitä me ollaan tähän asti totuttu nauttimaan.